Johanna, miltä työmarkkinatilanne näyttää meidän ennusteen mukaan parin seuraavan vuoden aikana? No on aika selvää, että heikkenevä talouskasvu heikentää työmarkkinatilannetta, mutta periaatteessa tämä vaatimaton kasvu kuitenkin antaisi evätä vähän parempaakin työmarkkinakehitykseen kuin mitä meidän ennuste nyt näyttää. Niin, meidän työvoiman tarjonta näyttää aika vaatimattomalta. Parhaassa työiässä olevan väestömäärä on vähentynyt jo pidempään, mutta nyt sitten 2021 myös nämä vanhimmat ikäryhmät alkaa pienentymään, mikä kääntää sitten koko työikäisen väestön määrän laskuun. Ja nyt kun työvoiman tarjonta sitten ei kasva, niin uusien työllisten pitäisi tulla sitten työttömyyden alenemisen kautta. Näin on, mutta sitten myös meidän työttömyysennuste näyttää aika heikolta. Työttömien työnhakijoiden määrä näyttää tasaantuvan siihen 240 000 koko ennustejakson ajalla. Tämä kertoo sitten siitä, että meillä on kohtaanto-ongelmia ja rakennetyöttömyys on korkealla tasolla. Näin on.